Hei rakkaat seuraajat, tiedättekö mitä? Tänään on Vertin nimipäivä. Onneksi olkoon kaikille Verteille. Tää seuraava klippi on omistettu teille. Ah, shit. Here we go again. Bam. Yo. Yo! Olipas meininki. No mitä sitten Vertti, pitäisikö sille antaa jotain? No, itse asiassa. Kiitos Nupulle ja Tytille. Vertille lähtee oikein kunnon paketillinen sipsi ja nyt lähtee lime drizzle. Katsotaan mitä Vertti tykkää. Vertti, tuuks se tänne? Wow! Kiitokset myös munkin puolesta ja tsemppii Snack Battleen. Muistakaa myös, että perjantaina tulee uusi Vertti. YouTubessa noin kello 12 ja TikTokissa kello 1 aikoihin. Hyviä. Joo, kattokaa se.